ilmavaa. Että se menee, joka puolelle menee ne etikka ja se öljy menee sinne. Salaatin joka huokosia mutkaa ja mausteet kottuu sinne. Tää on yksi ideaalitilanne tässä salaatissa. Sulla on tuossa aurinkokukan siemeniä ja musiikisäämisiä käytät kaiken näköisiä siemeniä niin. Lähteä. Mikäs niiden etu ja ilo ja riemu on? No, siemenissä on tietenkin, jos ottaa ravinto-oppi tietenkin huomioon, niissä on valtavasti hyviä rasvoja ja tämmöisiä. Mutta siis näin kokin näkökulmasta on äärettömän makuus, hyvä makuusia kaiken lisäksi. Ja kokkina mä ensisijaisesti teen mä metsästän sitä makua ensin ja sitten toissijaisesti tuo ravintopuoli, mutta niin mä jo tässä jäädä alkan vähän kiinnostua myös siitä, että miten mun ruumi voi. Että vois sitten, sekin voisi vähän pitempään paremmin, ettei pelkkä mieli. No, sitten se mun esikäs? Mikä? Sitä en ole, mä en tiedä, se on vaan kerätty sieltä auringosta kerätty. Vaan näitä nyt syrjää lähdetä takaa. Tarvii tässä noita vaihtaa noita siemeniä. Kuivataan tuota. Siemeni. Tähän on käytetä mitä vaan melonisiemeniä, mitä vaan siemeniä, pähkinöitä. Pinja pähkinöissä ja kurpissa siemenet, se oli se mitä mä mietin. Kurpissa siemeniä. Ja näähän tätä aika äkkiä pahtuu tässä nää siemenet. Tulee nopeasti, tulee siinä. Siinä Tää on helppo hyvä alkupala tai iltapala. Helppo hyvä alkupala tai iltapala ja tuossa vähän lehtipersiljaa. Tää on helppo tää veitsen käyttö on silleen yksinkertaista, kun tää keinuu tää veitsi tässä käsissä ja sormielalla. Tässä on kun muistaa pitää mitä sormet vähän niinku koukussa tälle, että se veitsi menee rystysiin pitkin itse asiassa. Se ei mene jos laittaa näin, niin tulee manikyyri ja lähtee kynnet. Kun muistaa pitää vähän kuin linnun kynnet, tuo kotkan kynnet vaikka, niin se on aika hyvä. Siemeniä siinä vähän niin. Mulla tässä on vuohenjuusto. Kolaton vuohenjuusto tuosta Klaukkalan kupeesta. Näitä saa melkein mistä kaupasta tahansa. Niin saa. Joo. Tää on hyvä juusto. Paista tuossa muutama piipale. Vaan saa vähän pintalämpöä. Siemeniä siellä päälle. Siinä on semmoinen kevyt salaatti tehty. Uunipunajuuri ja salaatti ja vuohenjuusto ja pähkinä. Tuolla pärjää jo aika pitkällä. Päivällä se on lounaaksi tommosia, illalla sitten vähän pihviä tai kalaa. Mä tein teille maistiasannoksia tuohon sitten vähän. Käännyt